Moi, mä oon Anna ja tervetuloa mun Maalaisjärki-kanavalle. Meillä on jymy-uutinen, mutta myös tällä videolla on maitohygieniatarkastus. Simpulalehmä sairastui tosi pahasti, Siran koiruuksia, Ossi vähän huoltaa koneita, Benjamin auttaa navetalla ja ruokamarssi. Ja lisäksi paljon muuta, mutta ensin siihen jymy-uutiseen. Tää video on tehty osittain kaupallisessa yhteistyössä hankkijan kanssa. Vitsi en malta odottaa, että Esmellä on maha ruvennut kasvaa, niin saatais sitten varsa kesäkuussa. Ja mullahan oli suuri jymy-yllätys, mutta se ei oo Esmen kasvava maha. Ja varsa, vaan Inkkarikin saa varsan. Mutta sekään ei ole meidän jymy-yllätys, koska senkin te tiesitte jo. Mutta jymy-yllätys on tässä. Eli meillekin tulee Ossin kanssa vauva elokuussa. Ja ollaan kyllä tosi innoissamme. Benjamin saa pikkusisaruksen. 3 vuotta tulee ikäeroa. Ja on kyllä ollut vähän erilainen raskaus kuin Benjaminin kanssa, että ollut, no ensinnäkin maha on kasvanut paljon enemmän. Ollut vähän tiellä jo, mutta tulee varmaan olemaan aika paljon enemmänkin. Ja lisäksi sitten ollut aika paljon väsymystä ja sellaista, että mua on kyllä kroppa ei meinaa kestää koko ajan tuolla navetalla. Mutta kyllä onneksi mulla on hyviä apureita siellä, niin hyvin vielä jaksaa. Niin, mutta ei malteta odottaa, että saadaan sitten varsoja ja vauvoja kesällä. Ihanaa. Kyllä nyt kiiltää. Meillä oli maitohygieniatarkastus. Siinä tarkastetaan maitohuoneen siisteys ja kunto. Lisäksi lypsyrobotin ja lehmien siisteys ja katsottiin kirjanpitoa, kuten haetusta maidosta, salmonellanäytteenotoista ja lääkekirjanpidosta. Tarkastus meni meillä tosi hienosti, ei ollut mitään huomautettavaa. Saatiin kehuja maidon laadusta, puhtaista eläimistä ja siisteistä tiloista, sekä kaikki tarvittava kirjanpito löytyi helposti ja tarkasti. Tämä maitohygieniatarkastus on yleensä 5 vuoden välein. Simpula poiki kuolleet kaksoset ja oli huonona sen jälkeen. Eläinlääkäri kävi sitä kerran hoitamassa ja oli se pystyssäkin, mutta seuraavana päivänä, kun se otettiin lypsyrobotille, niin kaatui se siellä ja loukkasi jalkansa. Saatiin se pystyyn ja lypsettiin se käsin. Käsin tyhjätään simpula, koska robotilla se kaatui. Ja sen takia sillä on nuo remmit jalassa. Ensimmäinen, jolle on joutunut nyt laittaa. Seuraavana päivänä simpula ei enää noussut, eikä se myöskään syönyt. Mun piti se letkuttaa. Se oli myös itse kömpinyt huonoon asentoon, yritin nostaa sen pienkuormeilla pystyyn, mutta ei se jäänyt. Sipi-supi oli myös sairastunut ja eläinlääkäri oli käynyt sitä 3-4 kertaa hoitamassa ja ikinä ei kunnon syytä löytynyt. Päätettiin eläinlääkärin kanssa, että avataan sen maha ja katsotaan, olisiko siellä juoksutusmahakiertymä. Eläinlääkäri löysi oikeanpuoleisen juoksutusmahakiertymän ja sai sen auki. Letkutettiin Sipi-supille vielä nesteitä muutama tunti leikkauksen jälkeen, jotta se lähtisi varmasti syömään. Leikkaus oli onnistunut ja Sipi-supi rupeisi paranemaan. Seuraavina päivinä Ossi sai nostettua simpulan ylös ja parin päivän nostelun jälkeen se nousikin jo itse ylös. Nyt siellä 2 sairasta yhdessä toipumasta. Ei uskallettu kuitenkaan viedä simpulaa vielä robotille lypsylle ja käsin lypsäminen oli niin hidasta, niin käytiin ostamassa kannukone. Kannukone on jatkossakin hyvä sairaiden lypsyssä. Ensimmäisellä kerralla pienkuorma-ajalla tuettiin simpulaa, ettei se rojahda minun päälleni, mutta seuraavana aamuna se jo nousi itse ylös ja saatiin se lypsettyä. Jatkossa lypsettiin se 2 kertaa päivässä. Samalla viikolla, kun simpula ja Sipi-supi sairasti, niin myös Benjamin oli koko viikon sairaana ja näin ollen pois päiväkodissa ja navettatöillä mukana. Tässä vähän materiaalia viime loppukesältä. Vadelmaa! Nimittäin mä oon kova vadelmien ystävä ja lisäksi oon aina sanonut, että kun muutan pysyvään omakotitaloon, niin haluan ostaa luumupuita. Niinpä tilasin viime loppukesästä hankkijalta luumupuita ja vadelmapuskia. Se oli helppoa hankkia verkkokaupasta ja hain puut postista. Heti löytyi myös kypsiä vadelmia syötäväksi. Ensin istutettiin Benjaminin kanssa vadelmapuskat tonne muiden puskien joukkoon. Tää oli kivaa tekemistä yhdessä Taaperon kanssa. Viime kesänähän Benjamin oli vasta alle 2-vuotias. Hyvä.
Hienot puskat tuli, sit vadelmia odottamaan. Tukikepit siinä. Laita takaisin. Sitten oli luumupuiden vuoro. Tässä on niinku omenapuita ja yksi kirsikkapuu. Löysin kyllä vain yhden kirsikkapuun, jossa ei ollut tullut kirsikoita, eli pitää varmaan niitäkin hommata tänä kesänä vielä se toinen. Nyt on molemmat siinä hienosti. Tuolla on toinen. Benjamin, oliko kivaa? Oliko kivaa? Kivaa. Mikäs on vasikoista noin mielenkiintoista, että kaikki samassa kasassa? Mistähän se Sira on tonne mennyt, kun ei pääs pois? Tule! Tule, tule! Mistä sä oot mennyt? Ossi huoltaa hiehoja ja vasikoiden puuhapeteja. Tää vaihtaa siihen toi raappa. Ja Benjamin antaa nappulaa vasikoille. Silitä vaan. Varmasti se antaa pusuja. Annaanko se sille nappula? Onko Benjamin nyt annettu tarpeeksi nappulaa vasikoille? Taitaa olla. Hieno uusi raappa tuli. Ja Benjamin tyrkkii rehuja väärään suuntaan vielä kakkakolalla. Ai. Hyvä. Nyt näyttää paremmalta. Ja tässä näette, miten nuorempi lehmä jonottaa robottiin lypsylle ja vanhempi lehmä tulee ja ajaa sen pois. Hetkeksi jättää kottarit tänne, niin kyllä on kaikki täällä syömässä niitä. Ihme, ette oo tiputtanut sitä lapioa. Mulla on myös ensi kesänä Farmarissa Meet and Greet tapaaminen. Se on 5. heinäkuuta kello 13, eli 1, niin tulkaa tapaamaan mua sinne. Se on Seinäjoella. Nähdään siellä. Noin kerran kuukaudessa meille tulee hankkijalta rehukuorma. Tässä menee pystysiiloon rehut, jota lehmät saavat samalla kun käyvät lypsyssä robotilla. Vuosi sitten meillä oli urakka Ossin kanssa, nimittäin rakennettiin hallin nurkkaan rehuvarasto. Kaikki ylimääräinen roina ja vuosien pölyt puhdistettiin pois. Tähän rehuvarastoon menee appeeseen sekoitettava rehu. Se on hankkijan sopiva raeseos, joka on räätälöity meidän rehujen mukaan. Se sisältää kaiken tarvittavan, jopa kivennäiset, eli se on niin sanottu täysrehu. Pisupikin rupeaa näyttää paljon paremmalta. Parin päivän päästä otetaan tikit pois. Simpula ensimmäistä kertaa Ritilällä sen jälkeen, kun kaatu täällä, niin kun puhistetaan poikkaria, niin rapsuttelee siinä itseään. Ja seuraavana päivänä ensimmäistä kertaa uskallettiin ottaa se lypsyyn, kun se oli 1,5 viikkoa lypsetty kannukoneella. Ollaan myös käyty stiigailemassa Benjaminin ja Maxin kanssa. Näkyykö mitään? Sirakin jossain. Se on hyvä aina, jos täällä tapahtuu jotain outoa. Ensin vedetään Maxilla stiigaa. Niin. Noin hepat tulee aina katsoa. Nyt. Esmekin oikein juoksi. Rankan treenin jälkeen pitää aina piehtaroida. Käytiin katsomassa rallikisat ihan naapurissa. Mitä isi tekee, niin sitä poika haluaa tietysti tehdä perässä.
Ja Sira täytti 11 vuotta, onnea Siralle. Ja tässä se on pikkupentuna. Kyllä me ollaan hyviä maidontuottajia, kun taas joudutaan kaataa vähän maitoa viemäriin, kun meidän maitotankin jäähdytys on sitten mennyt yöllä rikki. No silleen nyt ei maha mitään, mutta nyt meillä on niin paljon vasikoita juotossa 10 ja ne saa juo niin paljon kuin ne haluu, niin meillä menee noin 130 litraa maitoa päivästä. Niin me laitetaan vasikoille maitoja tähän ja hapatetaan se tuolla hapotteella. Niin se säilyy 3 päivää ja nää juo niin paljon nää vasikat, että ne saa juo nyt näitä, ei me hukkaa niin paljon, ja tekin juotte vähän sen. Ei mennyt ihan kaikki maidot vasikoille kuitenkaan. Se on varmaan 1000 litraa oli ja jos me nyt muutama 100 otettiin. Ja nämä maidot ei mene viemäriin, vaan lietekuiluun. Ja maitotankin huolto oli just tulossa. Se oli kyllä käynyt pari kertaa, mutta nyt se saatiin lopullisesti korjattua. Täällä on aina niin paljon auttajia, kun puhistaa täällä näiden paikkoja. Nyt on teille vielä vähän lisää. Puuhapete siivoja robottikin sieltä. Venus mitään nyt väistää. Näillä vasikoilla ja hiehoilla käytetään siivoja-robotti kerran päivässä, niin katsotaan, ettei kukaan jää sitten alle. Kuten tässä äänenes, joka yrittää syödä mun takkia. Hei hei, pois tieltä! Pois tieltä! No, ne osaa väistää. Ollaan just Outin kanssa menossa Seinäjoella ruokamarssiin ja niin on sitten osa tulossa traktoreilla. Ruokamarssin ideana oli kertoa, että ruokakaupat tekevät ennätystuloksia, kun taas maatilat ovat vaikeuksissa. Paneeliin oli kutsuttu eri kaupan edustajia keskustelemaan aiheesta, mutta S- ja K-kaupoilta ei ollut tullut ketään paikalle. Niin se vaan kesä tulee ja saa nastat ottaa pois. Justhan me laitettiin. Aika märät pellot vielä. Maalaisjärki Instagramista löytyy Q&A, missä mä vastasin teidän kysymyksiin, ja lisäksi hevosesittely Janesta, Maxista, Santerista, Esmestä ja Inkkarista. Uber-laava vissiin saanut umpiosastolla ove auki ja ollut sit koko yön täällä turvepaikassa. Lähti mä oon vasta poikinut hiehoja. Sen kanssa mä istuskelen tässä mäekseistä. Niin oottele, että pääsee lypsylle, niin Saino tulee tähän niinku suoraan naamaan kiinni odottele. Vasta harjoittelee käymistä. Ja niin vaan simpula parani ja täällä se märehtii sitten muitten joukossa. Ja näyttää paljon paremmalta. Sinne meni lypsylle taas hienosti. Benjamin auttaa Ossia rehutöissä. Yhtenä iltana mulla oli kaveri myöhään kylässä. Just kun olin menossa nukkumaan, katsoin robotilta etänä, että Omelian aktiivisuus oli muuttunut. Tiesin, että sen poikiminen lähestyy, joten päätin vielä käydä yöllä laittamassa sen poikimakarsinaan. Ja aamulla oli sitten vasikka vastassa. Sonnit joutui siksi aikaa tähän lehmien viereiseen karsinaan. Ja sitten takaisin omalle paikalle. Sonnit on luultavasti saaneet jo yhden hiehon ainakin tiinneeksi. Mun on pakko vähän klipata tätä umpikierroa, kun tää on näin pörrönen karvakasainen. Eikä on niin kuuma. Wow. Tulipas siisti. Ja minä haluan myös. Pitihän se upsiderkin klipata, kun siihen tuli ja siisti tuli. Nyt kun mä oon jo niin pitkällä raskaana, niin en enää ratsasta, parasta on ajaa Janella. Käytiin hakemaan Benjamin päiväkodista kärryillä. Kiitti kun katsoit mun videon. Muista ottaa mun kanava tilaukseen tosta pallurasta. Se on ihan ilmasta. Ja jätä joku kommentti, jos tykkäsit. Toivottavasti nähdään ensi kerralla ja vähän kesäisissä tunnelmissa. Moikka!